Tavallaan niin mun teokset on että tämä koko työn tekeminen niin pitkässä juoksussa on semmoista, että siellä on joku vanha työ, jota on aikaisemmin tehnyt, jota haluaa jatkaa. Ihan niin kuin tässä työssä, mikä mulla nyt on tässä Yrjönkadun ja Länrutinkadun risteyksessä, niin ajatushan on, että siinä on niin kuin ihmisten elämänpolkuja, mitkä satunnaisia risteyksiä tulee ja kohtaamisia. Ja kaikki on niin kuin villiä ja vapaata. Että mä halusin tehdä jonkinlaisen vastakohdan, että nämä rakennukset on hyvin massiivisia ja jäyhiä ja arvovaltaisia ja tavallaan niillä on sellainen arvokas historia siellä. Niin mä halusin tuoda muistuman tavallisesta ihmisestä, joka on vähemmän arvokas kenties, elämä vie ja elämä viettelee ja kuljettaa ja tuuli ottaa ja vie, sä et pysy paikallaan, tulee notkuja ja korotuksia ja sä oot niinku heittelehtivä siinä. Sä yrität pysyä niinku ruodussa, mutta ei voi mitään. Tuuli kieputtaa ja sä oot vaan siinä. Se on hyvin sattumanvarainen. Se näyttää sattuman, vaikka mä oon kauheasti matemaattisia laskelmia tehnyt sen eteen, että se näyttää siltä. Ja se värimaailma myös, että se näyttää niin kuin sitä ei ole ollenkaan pohdittu, että se on niin kuin ikään kuin semmoinen ekspressiivinen, mutta sekin on kauhean tarkasti pohdittu, että mä oon niin kuin, mähän olen maalari koulutukselta, niin taidemaalari, että siinä on niin kuin värit on hyvin tärkeitä. Mutta mä ajattelin, että siinä on sellainen työ, että se pulppua iloa. Näin kevään kynnyksellä teki mieli. Ja jotenkin myös mun omaan elämänpolkuun niin on jotenkin sellainen vaihe, että haluaa olla vapaa omassa tekemisessänsä. Monet aikaisemmat työt niin pyrkii olemaan niin hyvin hallittuja. Mutta jotenkin tuntuu, että mä oon nyt semmoisessa vaiheessa, että mun ei tarvitse yrittää hallita kaikkea. Mä teen teoksia oman elämäni kautta. Mun oman elämän murheet ja ilot ja pettymykset on kaikki läsnä siinä teoksessa. Että tavallaan se on se, mistä mä ammennan tietenkin oma elämä. Mutta sitten ihmiset on myös taiteilijoita, katsojat. Ja he käyttävät sitä teosta tavallaan siinä omassa taiteessaan, siinä tulkinnassa. Että se taideteos syntyy vasta sitten sillä katsojan päässä. Ja tämä viimeisin työ, niin ensinnäkin sen syntymisessä mulla on aina hirveä pelko. Että tavallaan se pelko, että mä haluan aina ylittää itseni. Mä haluan tehdä jotain semmoista, mitä mä en ole ennen tehnyt, niin tehdä jotain, niin etsiä semmoista maksimaalista elämystä itselleen. Ja tavallaan mä usein liikun semmoisella rajalla, että hallitsenko mä tämän asian vai enkö mä hallitse tavallaan. Tai etsii semmoista sellaista, niin kuin, että tavallaan se vastustus on kova ja haluaa voittaa vastuksen. Että tavallaan ei halua päästä itsensä helpolla sillä tavalla, että tekisi sellaisen, mikä ei ole itse asiassa osaa. Että haluaa aina tehdä vähän sellaista, mikä on niinku uutta ja tuo hirveätä jännitettä ja vastusta. Ja sitten sen voittaminen liittyy, niinku siihen liittyy myös voimakasta iloa. Ja tavallaan se siirtyy siinä, tai ainakin mä toivon, että se siirtyy siinä työssä. Katsojakin saa sellaista oloa, että voi vitsi, me tehtiin se, tai että näinkin voi tehdä ja että elämässä saa olla hullukin saa olla ja hurja ja tehdä jotain sopimatonta vähän sen. Se tuo riemua itsellekin. Se on aivan valtava riemu, kun sä näet, kun se työ tulee ylös ja se työ katsoo tavallaan takaisin ja se jopa puhuu ihan selvästi silloin asiaa. Ja siis sun pitää niinku hiljentyä sen työn äärellä ja kuunnella, mitä sanottavaa sillä on. Ja se sanottava on usein ihan paljon isompia asioita ja voimakkaampia asioita, mitä minä uskallisin ajatella omassa päässä.
saa valmistua, se on niinku sellainen rentouttava, lämmin aalto tulee sydämeen. Että nyt se on siinä.